He ovat Days ja ovat täällä sen takia, että saavat platinaa tuosta Superheroes-levystään. Your album Superhero has sold 65,000 here in Finland. Ja täällä tulee Sony Musiikista sitten tuolta levyyhtiön puolelta Hans Rautio ja Marko Alanko ojentamaan bändille platinalevyt. Ja, det är en jättestor ära för mig och Sony Music Finland att få överräcka platinaskivor för att det är ett fint album. Superheroes har sålt 65 000 stycken i Finland. Trine, varsågod. Thank you. Hienoa, mahtavaa. You probably know how to make a hit. I don't know if we know how to make a hit, but we sure made one here in Finland, and we want to thank our company for that, Sony Music, and all you guys out in Finland. This is the best. It's great. Thank you very much. Näin, kiittävät kaikkia meitä suomalaisia siitä, että olemme heidän levyjään ostaneet. Eivät tiedä kuulemma itse vielä, kuinka hitti tehdään, mutta hienoa, että musiikki menestyy. Days todellakin platinaa Suomessa ja tässä teille se yksi hittivideon muodossa Superheroes.